kirkas valo puidun yllä loistavat joulurauhan alkaneeksi. Kiitos, hyvää joulua kaikille. Today, on Christmas Eve, the legend goes, the sun is sleeping in its nest, resting there for 3 gray days and 3 dark nights, the longest and darkest nights of the year. The light has disappeared into the dark forest, into the safe embrace of Puyo Hill, there to await its annual rebirth. The entire created reality around us is full of contrasts, light and darkness, beginnings and endings, expectation and fulfillment, noise and silence, humming activity and peaceful rest. If you like, if you want to be very quiet for a moment, today, on the most long-awaited day of the year, you can experience a Christmas miracle here on the ancient granite rock of Puyo. Under the blanket of snow, from millions of years ago, you can hear the tumult of the ice age and the babbling springs thawed by the sun. From centuries ago, you can hear the shepherd's song or the bleating of the sheep in the ancient Puyo croft as the farmer brings them their Christmas straw in the shed. You can hear the blows of the axes cutting down the Christmas tree or clearing the forest to make new fields. From the valley down below, you can hear tolling church bells, or, if you listen very carefully, the clanging of the cowbells as the farmer opens the door of the barn to receive the wonder of Christmas. Your gaze wanders along the trunk of a fir tree wearing its cloak of snow as the squirrel dozes in its nest and the hanging moss sways in the wind. You may catch a glimpse of a ski in between the branches or a ski jumper gliding across the tops of the trees, and you can almost hear the cheerful roar of the spectators or the laughing children enjoying a toboggan ride down the hill. Or can you only hear the beating of your heart as it waits for the miracle of the centuries-old message of the angels? The crossbills and the goldcrests are silent. No green moss grows under the snow. The ants' nests and butterfly cocoons are still. The beginnings of next year's berries sleep in the buds and the grass in its seeds. Nature, you and I, we're all waiting. The blue frost jingles in the evening air. The topmost branches of the fir trees rustle. Snow falls lightly on the ground, checkered with shadows. Shadows in the dark. Yes, a star is lit over Puyo. Light wings across the blue-black sky, illuminating all that passes over. The star radiates warmth in our faces and peace into our hearts. Hope stirs again in our breasts. Puyo forms, and the starlight over the hills declare to all the peace of Christmas is here. Merry Christmas.
Suomalaiseen jouluun liittyy paljon kaipausta. Tämän joulun alla me olemme kaivanneet tätä valkeaa joulua ja saimme sen nyt ainakin jonkinlaisena. Moni kaipaa myös lapsuutensa jouluja tai niitä ihmisiä, jotka ovat jo edeltä menneet, erityisesti jouluna. Niitä, joiden haudoilla käymme tai joille sytytämme kynttilän tuolla muualle haudattujen muistopaikalla. Jos ajattelemme koko tätä maailmaa, luulenpa, että useimpien ihmisten kaipaus on kaipausta rauhaan. Rauhaan sydämessä ja rauhaan ympärillä ilman pelkoa ja uhkia. Ja rauhaahan me olemme tulleet hakemaan tänään täältäkin Puijonmäeltä. Luonnon ja luomakunnan rauhaa, rauhaa rauhattomalle ihmissielulle, sitä joulun rauhaa. Rauha kuuluu joulun sanoman ytimeen. Se tiivistyy kauniisti tuohon jouluyö-juhlayö-lauluun, sen sävelkieleen ja sanoman sisältöön. Ja se tiivistyy jouluevankeliumin enkelien ylistykseen. Enkelit kutsuvat antamaan kunnian Jumalalle, joka joulun lapsessa on tullut ihmiseksi. Ja he kutsuvat meitä ihmisiä rakentamaan rauhaa keskenämme. Jumalan on kunnia korkeuksissa ja maan päällä rauha ihmisillä, joita hän rakastaa. We human beings, we are longing for peace in our world and in our hearts. The message of Christmas is a message of peace. Angels of Christmas evening are asking us for giving the glory to God and making peace on earth. Glory to God in the highest heaven and peace on earth to those with whom he is pleased. Raamatun sana rauha tarkoittaa ihmisen ja koko luomakunnan kokonaisvaltaista hyvää, oikeudenmukaisuutta, sopusointua ja hyvinvointia. Sellaista rauhan valtakuntaa joulun lapsi Jeesus tuli tuomaan maailmaan. Ja sen rakentamiseen hän tarvitsee työtovereita, meitä ihmisiä. Ihmisiä rakastava Jumala synnyttää rauhan ihmisen sisimmässä. Ja meidän ihmisten välityksellä rauha ja hyvä voivat jatkaa kulkuaan eteenpäin. Siksi tehtävämme on työskennellä ja rukoilla rauhan puolesta tässä ihmisten maailmassa, jossa niin moni kärsii tänäkin jouluna. The message of Christmas connects heaven and earth, holy and everyday experiences. An angel comes from heaven with joyful and surprising message from God. A baby is born and we'll find him in a manger. He is one of us and at the same time he is God himself who gives his life for us. It's a miracle, and the miracle of Christmas makes us praise and sing the glory of God together with angels. He donates peace in your heart, and he is calling you to make peace in Kuopio and everywhere in the world at all times. Joulun enkeli tuo viestin korkeudesta. Jumala itse syntyy ihmiseksi, vapahtajaksi, on yksi meistä. Ja siinä on joulun ihme ja joulurauha. Siksi henkemme, sielumme, mielemme ja koko olemuksemme voi suuntautua kohti Jumalaa ja ylistää hänen kunniaansa. Ja siksi saamme rakentaa rauhaa Kuopiossa, koko maailmassa, kaikkina aikoina. Siunatkoon meitä kaikkivaltias ja armollinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki. Laulamme nyt yhdessä joululaulun Maa on niin kaunis suomen kielellä, ja sen laulun myötä
toivotan joulurauhaa meille kaikille.